Maisemametalli on paras kuvaus meidän musiikista, mitä mä oon koskaan kuullut. No, Tonttu Hevikin on ihan jees. Nightwish on siitä hauska bändi, että ei tästä koskaan pitänyt tulla mitään vakavaa. Me oltiin porukka koulukavereita. Jokaisella oli omat ambitionsa. Me halusimme, että musta tulee meribiologi ja rumpali Jukka halusi tietokoneen nörtiksi. Meissä on hyvin ominaista vielä semmonen aika äärimmilleen viety teeskentelemättömyys, maalaisuus, joka näkyy varmaan meidän julkisuuskuvassa ja siitä, miltä me näytetään ja miten me pukeudutaan ja näin. Jos me historiankirjoihin mennään, niin toivottavasti sillä lukee ensimmäisenä niin levyt eikä se bändi, joka kävi läpi dramaattisen laulajan vaihdon. No, me halusin edelleenkin ennen kaikkea pystyä vetoamaan ihmisten tunteisiin, saada niille musiikin kautta sellaisia valtavia tunne-elämyksiä. Ja samalla tavalla kun musiikki on aiheuttanut minulle, aiheuttanut sen valtavan eskapistisen fiiliksen ja oikeasti koskettaa ihmisiä sen musiikin kautta. Musiikilla on se voima, että se saa ihmiset tajumaan, mitä tässä ylipäänsä yritetään pelastaa. Maailma on niin täynnä kauneutta ja rakkautta ja hienoja asioita, jotka kannattaa pelastaa. Valtavia tunne-elämyksiä aiheuttava musiikki voi tuoda se heille takaisin. Ja se on, mihin me pyritään. Me haluan miettiä viimeisen päälle tarkkaan, miltä se levyn kanssa tulee näyttää, millä tavalla se heijastaa levyn sisältöä, biisejä. Esimerkiksi edellisellä levyllä meillä oli oma taideteos tehtynä joka ikisen levyn biisiin, joka heijastaa sitä biisiä tälle, että siinä yrittää luoda semmoista omaa Nightwish-universumia mielikuvituksellaan, omaa NV-mytologiaa.